Okay, so who is Mira? Mira is, as a coach, you usually get one in a thousand of those kind of practices. Eli mun nimi on Mira Sjöval ja mä oon 17-vuotias ja mä harrastan siis taekwondoa, ITF-taekwondoa. Mä asun tosiaan molempien vanhempien luona, äitin ja isän, ja sitten isoveli on muuttanut pois kotoa nytten, että mä oon ainoana lapsena meidän talossa. Ja vanhemmat just tukee tosi paljon, ne maksaa lähes kokonaan mun urheilua ja isovanhemmat kanssa tukee tosi paljon. No mä oon aina pienestä pitäen halunnut olla ninja. Niin sitten mä halusin vaan aloittaa jonkun itsepuolustuslajin, mutta en mä niin nuorena tiennyt niitä eroja lajien välillä. Mutta sitten kun mä aloitin taekwondon, niin en mä päässyt siitä enää eroon, se vaan otti mukaansa. Totta kai, koska treenaa tosi säännöllisesti, se vie tosi paljon aikaa. Mulla on aamutreenejä ja sitten mulla on illalla treenejä. Mutta kyllä siinä välissä sit ehtii tekemään muutakin kuin kouluhommia. Varsinkin kun on SAMKessa, niin se on ollut tosi helppoa tehdä kouluhommia urheilun ohella. Ja kavereita on saanut tosi paljon samanhenkisiä ja kyllä niin kuin vanhoja kavereita yläasteeltakin näkee. Mä en tiedä missä vaiheessa mä päätin sitä, että se tuli vähän yllätyksenä mulle ensinnäkin, että tuli Suomen mestariksi. Ja sit siitä on vaan kiivennyt ylöspäin. En mä osannut aloittaessa niin kuin odottaa, että pääsis näin korkealle. Mä treenaan 9 kertaa viikossa ja se on niin kuin valmentaja, joka päättää, että mitä tehdään treeneissä. Ja sitten käydään aina välikisoissa sitä pääkisaa ennen ja maajoukkojen leirejä ja muuta tällaista. Ennen kisoja siinä tulee aina se tosi niin kuin korkea stressi, että siinä sitten valmentaja onneksi aina rauhoittelee ja niin kuin vakuuttaa sulle, että sä oot valmis. Ja kyllä se niin kuin tuntuu valmiilta. Sitten siinä on niin lähellä kisoja, niin on enää vaan sellaisia rentoja treenejä, joissa pitää vaan olla nopea ja terävä. Ja kyllä se aina tuntuu tosi hyvältä, kun on treenannut hyvin. Niin sitten se on vaan se, että jännittää, on se viimeinen haaste. Se on tosi monipuolista, että mä en olisi ikinä uskonut, että mä pystyn niin moneen juttuun, mitä mä nyt taekwondon mukana pystyn, koska siinä tarvii voimaa, siinä tarvii nopeutta ja notkeutta, ihan kaikkea. Meillä aina sanotaan, että taekwondossa pitää olla se pitkän matkan juoksijan kunto, mutta myös se lyhyen matkan juoksijan räjähtävyys. Niin siinä on kyllä, niitä pitää aina treenata erikseen, räjähtävyyttä ja sit sitä pitkäkestoista kuntoa. Koska taekwondo kumminkin meidän ottelu on sellaista pisteottelua. Se ei ole, että sun pitää saada sun vastustaja maahan, vaan se on enemmänkin, että sun pitää niin kun, saada mahdollisimman monta pistettä. Niin siinä ei ole sellaista stressiä, että sun on pakko lyödä tosi lujaa tai potkaista tosi lujaa, vaan enemmänkin sä saat vaan itse nauttia siitä omasta liikkumisesta ja nopeudesta. Ja muussa sellaisesta. Siis kehässä tulee aina niin kuin, siinä tulee adrenaliini, siinä tulee se innostus, että nyt mä teen sitä, mitä mä rakastan. Siinä tulee kaikki se kilpailuinnostus. Niin kehässä mulla on kyllä aina mahtava fiilis. I think Michelangelo had his Sistine Chapel and she's my Sistine Chapel. That's the thing. She's an extremely hardworking, focused, mature, adult, 17 years old, which is sometimes, how could I put it, extremely fascinating to watch, but also sometimes I need to remind her that she's a 17 years old and that she needs to act and have a life of a 17 years old. So my role as a coach is to balance somehow her success and make sure that she doesn't burn out on the short term. What makes her special? I think what makes her special is the mixture of humility and cockiness that she's able to manage at the right time.
in order to be a champion, you need to be humble, because you need to always set yourself certain goals that you always need to follow through, and you need to set yourself goals that are realistic. You need to also realize for that you are at a certain level and that your improvement has to always go forward. But you need to have cockiness as well, because cockiness is allows you to project yourself in what you're supposed to become, not what you are, but what you are supposed to become. And this is where somehow Mira is actually quite good at, because she's able to understand where she is, she understands the level that she has, and she understands also what she's able to become. And my role is just to make sure that pulling the strings here and there, that she finds the right balance, and that one side doesn't take over the other. So when she came in the dojang, when dojang is the place where we train, I remember the first lesson when I introduced the white belt, you know, what is Taekwondo and everything, and I asked Mira, I told her, why did you start, and what do you want to be? And she was 9 years old, and she looked at me and she said, I started because I saw Kung Fu Panda, and then what I'm going to be, I will be world champion, and I will be a black belt. And now she is a world champion and 3 times European champion, and that's the gold medals. But she's also one time also silver medalist at the European Championship, bronze medalist also at the European Championship, bronze medalist at the World Cup, 4 or 5 times, I don't remember anymore how many times, finished champion. And she is one of the best, if not the best, Taekwondo athlete that has been in this country. So I'm extremely happy and also proud and also honored to have this kind of student and to be part of her life. Joo, siis kyllä se tuntuu, että olisi normaali nuori ja on kaikkien kavereiden kanssa ihan samanlainen, mutta kyllä se sitten siinä lajin kanssa, niin kuin, onhan se nyt ihan sikahieno fiilis, että sä oot treenannut kovaa ja sen näkee sitten tuloksissa. Kun voittaa sen mitalin, niin sitten kun kuulee sen oman kansallislaulun siellä taustalla, niin siinä kohtaa niin kuin oikeasti tuntuu, että kaikki se kova työ on niin kuin tullut takaisin. Romaniassa on nytten Euroopan Cup, ja siellä sitten mä tein ensimmäistä kertaa toisen asteen mustan työn liikesarjoja ja sitten tietysti ottelu. Mä halusin tulla ninjaksi, niin on toi aikamoista ninjailua taekwondokin. Jotain B-rollia vai ihan? Tässä on vähän C-rollia. Tell me more, I got a box cutter with your name on it. Tell me more, I can't stay this long on the same topic. Don't know you, but would I fall in love with you? I don't have no social cues.